tuossa kuorossa, jota kohta lauletaankin sitten, niin lauletaan, että kohota katseemme maasta ylös Kristukseen. Tänä iltana me halutaan tehdä sen myös ja odotamme Jumalalta jälleen jotakin. Ja joka kerta kun me on Jumalalta jotakin odottanut, kuka on pettynyt Jumalaan? Onko täällä semmoista, joka on pettynyt? Että Jumala olisi hyljännyt, kun sä oot odottanut jo. Yhtään kättä ei nouse. Minäkään en uskalla semmoista mennä väittämään. Joskus, jos meidän asioissa näyttää, että Jumala ei ole vastannut, niin ehkä meidän korvat ei ole oikealla tavalla ollut auki. Tänä iltana me halutaan ne avata jo tässä ensimmäistä hetken päästä. Käymme tuossa laulamaan ja sitten meillä on myös tervetulijaislaulu Konna Duona. Niin, meillä on tosiaan täällä Konna Duo paikalla ja se minkä takia meillä on Konna Duo, niin on sen takia kun meillä on vieraita nyt Kuopiosta. Ritu Ylipahkala ja Marja-Liisa Tykkyläinen ja hänellä oli Konnan kuoro aikana ja kertokoon lisää, en käy sitä kertomaan. Mutta kun meillä ei ollut täällä ihan Konnan kuoro, niin meillä on Konna Duo. Ja me laulamme myös tervetuloa laulut tuossa ja Hannu on myös siinä ja me soitamme ja laulamme. Ja jos tuttuja lauluja on, niin voitte yhtyä noihin lauluihin. Mutta aloitetaan tässä tämä tilaisuus. Mä otan vielä nuo ilmoitukset tuohon, että päästään näistä virallista puolista irti, että pääsemme sitten oikein tuonne taivaallisiin silmämme suuntaamme ja sydämemme. Maanantaina kello 10 on aamurukous, tuohon aamurukoukseen. Sitten kokoonnumme aina maanantaisin ja se on nyt sitten tänä kesänä se taas pyörii melkeinpä läpi kesään. Ja sitten näitä kerhoja on maanantaina Varkkimiksi kerho nuorisokahvilassa ja sitten nuorisokahvila jatkaa aina kello 20 asti Cafe Life. Se on meillä tuolla linja-autoaseman talossa. Tiistaina on rukousilta kello 18 tässä samassa salissa. Ja sitten torstaina kokoontuu ystäväpiiri kello 13. Ja torstaina myös Miksi-kerho sitten siihen ystäväpiirin perään heti sitten, kun iäkkäämmät me lähdemme ystäväpiiristä, niin sitten lapset tulee ja kokoontuu Miksi-kerhoon. Perjantaina kello 18 raamattupiiri ja sitten viikon päästä meillä on lokakuun 1. sunnuntai eli ehtoolliskokous tässä samassa salissa kello 11. Olet tervetullut näihin kaikkiin tilaisuuksiin ja joukolla mukaan. Vielä semmonen ilmoitusasia, että vaikka lunta ei ole tullut eikä odoteta, niin joululehtien ennakkotilaus me käynnistettiin jo nyt tuossa ja eteisen pöydällä on semmonen lista, johon voit merkitä paljonko otat noita lehtiä. Että me saadaan sitten tehdä ennakkotilaa ja etua hyödyksi käyttöön 20.10. jos me lähetetään tuo tilaus, niin sitten saadaan vähän edukkaammin, mutta lehti on kyllä niin halpa, että se ei kyllä jää siitäkään kiinni, jos niitä joutuu myöhemmin tilaamaan, mutta kun nyt varataan lehdet tuossa, niin viikon aikana, 2 viikon aikana, viimeistään tuon alkavan kuukauden ensimmäisellä puoliskolla, niin meillä on joululehdet käytettävissä sitten tuossa, kun joulun seutu tulee ja joulukortti on hyvä, mutta joululehti on vielä parempi. Eikö näin? Muistetaan tuo joululehti-kampanja myös. Ja eiköhän me siunata tämä tilaisuus Jeesuksen nimessä ennen kuin käymme tuossa laulamaan ja rukoilemaan ja ylistämään. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saamme olla jälleen sinun edessäsi, Herra, kohottaen katseemme sinne, mitä sinä eräänä päivänä teit. Kiitos Jeesus, että tulit. Sinut ristiin naulittiin Kolkatalla, mutta sinä nousit ylös ja tänä päivänä sinä elät. Siitä meillä on todistuksena se, että Herra, sinä vielä tänäkin päivänä muutat ihmisen elämän. Sinä nostat ihmisen jalat kalliolle, joka kestää. Tänä päivänä me tahdomme tässä iltahetkessä, Herra, oikein julistaa sinun
veresi voittoa ja voimaa, sitä voimaa, joka vapauttaa kaikesta synnistä ja saastasta vielä tänäkin päivänä. Kiitos Jeesus, että olet meidän keskellämme, me tiedämme sinun omista sanoistasi. Siellä missä 2 tai 3 on koolla minun nimessäni, siellä minä olen heidän keskellään. Meitä on tässä runsas joukko. Kiitos Jeesus, että saamme tänä iltahetkenä olla sinun edessäsi. Puhu meille Pyhä Henkisi kautta ja palvelijattaresi kautta, Herra, tänä iltana. Kiitos Jeesus. Aamen. Minä en tiedä, mitä sinä ajattelit tuossa, kun mä rukouslaulua soittelin ja siinä rukouksessa oltiin ja sitten ikään kuin sydämessäni kysyi, että mihinkä suuntaan lähdetään tästä. Ja pianon koskettimet siinä livertelee ja tuntuu, että mistään ei saa kiinni. Mutta kun Jumalan Pyhä Henki johtaa meitä, kun me odotamme sitä, niin hän tahtoo ja hän johtaa. Vain yksin Jeesus, hän mulle riittävi. Tämä sanoma on minulla itselläni tähän hyvän sanoman iltaan. Mehän mainostettiin tätä, että hyvän sanoma Jumala pelastaa ja parantaa iltaa. Aamen. Mulla itselläni tuli se, että kun mä itse olen saanut niin paljon anteeksi. Käy siitä puhumaan toisen kerran ehkä siitä vielä ja olen siitä puhunutkin. Ja veljien kanssa ollaan saatu monessa tilanteessa olla kertomassa sitä evankeliumin sanomaa, mitä tänä iltanakin täällä kaiutte ja sisaret meille esille tuo. Niin siinä taustalla on vain se yksi asia. Se, että kun Jeesus eräänä päivänä tuli ja Golgatan keskimmäisellä ristillä hänet ristiin naulittiin, hän antoi henkensä meidän tähden. Hän antoi sinun tähtesi, joka tänä iltana koet, että onko minulla ketään. Sinulla on Jeesus. Rakkaat ystävät, enkeli ilmestyi Marialle ja sanoi, sinä synnytät maailman vapahtajan. Mutta Maria sanoi, enhän minä voi, koska minulla ei ole miestä. Mutta enkeli sanoi, älä pelkää, sillä sinä synnytät maailman vapahtajan. Tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta tuli käsky. Kaikki oli verolle pantava. Niin menivät Joosef ja Maria. Ja koska ei ollut tilaa majatalossa, he joutuivat talliin. Ja sinne seimeen syntyi maailman vapahtaja Jeesus Kristus, Herrain Herra, kuningasten kuningas, meidän vapahtajamme, meidän armahtajamme. Hän teki työtä 30-vuotiaana. Hän vapautti vangittuja vapauteen. Hän paransi sairaita. Hän julisti sanomaa, hengen miekka, hän opetti raamattua. Hän teki kaikkinaista hyvää, mutta hänet kavallettiin. Hänet ristiin naulittiin. Hän kuoli meidän syntiemme tähden. Hän astui alas Tuonelaan. Hän lunasti Tuonelan avaimet. Hän astui ylös taivaisiin. Hän istui Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella.
ja on sieltä tuleva tuomitsemaan. Hän ei enää tule sinne talliin eikä seimeen, vaan hän tulee kuningasten kuninkaana, Herrain Herrana, meidän vapahtajamme, meidän lunastajamme, Jeesus Kristus. Aamen. Kiitos, Pyhä Jumala. Kiitos tästä tilaisuudesta, Herra, jonka sinä olet ennalta asettanut ja valmistanut omalla tavallasi. Kiitos, Isä, että me saadaan julistaa tänä päivänä vapaasti täällä Suomessa sinun evankeliumia, sinun sanomaasi. Tänäkin päivänä meitä ei kukaan estä, eikä kukaan kiellä, eikä kukaan sano, ettei ole sinun pelastuksen päivä. Katso, minä luen täältä 2. korintolaiskirje, 3. suku, Uuden liiton kirkkaus ja 2. luvusta. Te olette meidän kirjeemme, joka on kirjoitettu meidän sydämiimme ja jonka kaikki ihmiset tulevat ja lukevat. Onhan selvää, että te olette Kristuksen kirje. Meidän palvelustyöllemme kirjoitettu, ei musteella, vaan elävän Jumalan hengellä, ei kivitauluihin, vaan sydämen lihatauluihin. Tällainen luottamus meillä on Kristuksen kautta Jumalaan, niin että kykenisimme itse mitään päättelemättä aivan kuin se olisi lähtöisin meistä itsestämme, vaan me kykenemme on lähtöisin Jumalasta. Kaikki on siis lähtöisin Jumalasta tänäkin iltana, Herrain Herrasta, meidän Jumalastamme, Jeesuksesta Kristuksesta. Tulin tähän sitä varten, että meillä alkaa olla lopun aikaa menossa aika pitkälle. Ja meidän tehtävämme on julistaa evankeliumia kaikkialla maailmassa ja vielä mennä aitovierille viemään sanomaa Jeesuksesta, että hän löytäisi syntiset ja kadonneet. Jumala ja Jeesus ei katso, mistä me kukin tullaan, minkälaisista oloista me ollaan. Hän katsoo meidän sydämeemme, mitä tekoa me ollaan. Hän on pelastaja, lunastaja tänäkin iltana. Ja hän haluaa puhua sinulle, että teet täyttä totta. Mä puhun nyt sinun leivisköistäsi. Meille kaikille on annettu oma leiviskä. Jokaiselle teistä on annettu sellainen. Ja mä tunnen hengessä, että monet teistä eivät ole ottaneet käyttöönsä leiviskää. Ja olen sitä varten tässä ennen Ritun pääpuhetta kehoittamassa vakavalla sanalla. Ota tänään vaarin siitä leiviskästä, jonka Jumala sinulle on antanut. Ja Jeesus Kristus sillä valtavalla kirkkauden voimalla, joka tulee olemaan tässä maailman loppuajassa, koska Jumala vuodattaa henkensä. Hän vuodattaa täällä Suomessa. Täällä on herätys alkanut. Sitä on monesti mietitty, että milloin herätys alkaa. Se on alkanut. Se on tässä tilassa. Se on kaikkialla siellä, missä on Jeesus mukana. Se on kaikkialla siellä ja Jumala vuodattaa pyhän henkensä voiman. Ja sinä tulet tuntemaan tässä hetkessä, se on vain sinusta kiinni. Haluatko sinä, että näin tapahtuu? Haluatko sinä vapautua kokonaisvaltaisesti Jumalan valtakunnan työhön? Tehdä sitä leiviskäosuutta, mikä sinulle on annettu. Ja katso, siellä on paljon. Siellä on parantamisen armolahjat. Siellä on uskon armolahja. Siellä on vapauttamisen armolahja myöskin olemassa, että voit vapauttaa vangittuja, jota Jeesus teki elämänsä aikana erittäin paljon. Ja siellä on myöskin ilmestyksen armolahja. Siellä on monta armolahjaa ja sieltä kuuluu yksi leiviskä sinulle. Elävä vapahtaja. Minä kiitän näistä vuosista, joita olen saanut elää monenlaisissa elämän eri tilanteissa. Joskus
Joskus on ollut hyvin tämmöistä helppoa, mutta välillä vaikea on peltosarka. Mä haluan teille kertoa tuosta viime vaiheesta, mitä mä olen tehnyt, niin tässä todistan sen verran, pastori, jos sallii, niin ihan lyhyesti. Olin tuossa 3 vuotta tekemässä sellaista, mä sanon Leskenropo-projektin johtotyötä tuolla Afrikan Malavissa. Ja menin sinne sitten auttamaan, että tämä Malavin kansa saisi sen avun. Kun menin sinne Malaviin, niin oli pieni kota, jossa oli 9 henkeä siinä kodassa. Keskellä oli tuli ja siellä oli minun ikäinen nainen, joka huolehti AIDSiin kuolleiden lapsiensa lapsista, joita oli 9 lasta. Ja sitten tällä naisella oli vielä isä ja äiti, jotka oli näkönsä ja kuulonsa menettäneet. Ja hän huolehti vielä niistä ja vielä teki maanviljelystöitä. Näin nyt käymme yhteen. Tiedättekö, se kosketti minun sielua niin paljon, että minä tein sen työn Jumalan armosta loppuun. Eli sinne tuli sitten sellainen klinikka. Ja viime vuonna mä kävin siellä viimeisillä voimillani tarkastusmatkalla. Kysytte, miksi viimeisillä voimilla. Mä menetin siellä verkkokalvoni silmistä ja mä olin puolisokeana. Mä en ihan vieläkään täysin enää oikealla silmällä, mutta mä en siitä välitä, koska mä tiedän, Jumala huolehtii omasta palvelijastaan. Ja tiedän, että Jumala huolehtii vanhurskaasta. Hän ei jätä. Mä voin tämän tarinan kautta kertoa teille, että hän ei minua jättänyt. Minä puolisokeana, kun menetin 2013 vasemman silmän näön, olin loppuun saakka palvelutehtäväni. Ja sitten 2014 olin jälleen siellä palvelutehtävissä. Niin silloin sattui tämä toinen vahinko. Mä en siitäkään välittänyt. Kävin välillä Suomessa ja sitten lähdin sille matkalle. Mä rukoilin. Leena oli siellä mukana myöskin tehtävässä. Ja mä rukoilin Jumalaa täällä Suomessa polvillani, kun oli valtava painostus myöskin minun tehtävän kohdassani. Ja mä sanoin, Herra, armahda tämä maa ja anna nämä köyhät ihmiset saa tuon palvelupisteen. Anna se. Ja sitten tuli mulle käsky tuolta ulkoministeriöstä, että on mentävä sinne maahan takaisin. Ja lähdin ja en oikein jaksanut kunnolla, mutta sain Jumalalta voiman. Ja tiedättekö, mä sen verran kerron, että 8620 potilasta on hoidettu. 600 AIDS-potilasta oli tämän lisäksi, joille todettiin AIDS, johdettiin heidät oikeaan hoitoon. Ja lapsia, joita oli pistetty siellä ulkona puitten alla, saivat neuvopalvelut. Minä kiitän, Isä, sinun rakkaudesta, sinun huolenpidosta. Kiitos, Herra. Isä, mä haluan siunata tässä hetkessä ja teitä kaikkia, jotka täällä olette. Herra, meillä jokaisella on oma leiviskä. On vain yksi kysymys. Oletko sinä Jumalalle uskollinen? Tahdotko sinä palvella Jumalaa? Ja kun hän sinua kehottaa lähtemään, niin lähdetkö sinä? Kiitos, Herra, että me tänään käsitellään tätä asiaa, jokainen sielussamme. Ja Herra tahtoo, että sinä otat askeleet tänä iltana sinne oikeaan paikkaan, mihinkä sinun armoituksesi on olemassa. Ja minulle tulee sana, että täällä on erikoisarmoitettuja täällä seurakunnassa tänä hetkenä. Jumala on lähettänyt tänne valiojoukkueen. Hän on lähettänyt taivasten valtakunnasta sanan saattajia ja valiojoukkoa tähän seurakuntaan. Ja hän haluaa vuodattaa henkensä tämän seurakunnan ylle. Ja hän antaa teille erikoissiunauksen. Ja olkaa siunattu Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Näin nyt käymme yhteen ja ylistämme Herraa palvoen. Näin nyt käymme yhteen
Jumala armo ja rauhaa teille kaikille. Ja on tästä varmaan 15 vuotta, kun olen viimeksi käynyt täällä Tissarilla sitten olin ja täällä kouluissakin kävin. Ja olen mä saanut Herran armosta kiertää Suomen kaikissa kaupungeissa. Ja sitten on Australiassakin, Maria-Liisakin oli mun kanssa siellä ja evankelioimassa. Oltiin helluntai-konferenssissa silloin ja siellä mä oon käynyt pari kertaa puhumassa ja sitten 36 maata on käyty saarnaamassa. Ja vasta olin tuolla Laus Korhonen järjesti Itävaltaa tilaisuudet ja sielläkin on herätystä, että siellä missä Jeesus on, niin siellä Herra toimii. Ja tänä iltana me on saatu kuulla jo tässä alussa laulusta. Mua tietenkin siunasta valtavasti tuo Konnakuoron laulu. Me laulettiin se eduskunnassa silloin, kun mä olin hoitokodin johtaja. Ja meillä oli 20 laulajaa, tyttöjä sekä poikia, ja soitin eduskuntaa, että saataisiko me sieltä sitten kleinpussi, että kiertää ympäri Suomea evankelioimassa. Ja ne sieltä arkistoista näkee, että ne siellä käsitteli sitä asiaa, että mikä on Konnakuoro, hyvää ihmettä, tämmöinen. No me mentiin sinne laulamaan sitten, että he tutustuivat ja eri kansanedustajat kaikista eri puolueista otti meidät vastaan ja me laulettiin siellä, että usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan. Ja se laulettiin, että mä sanoin, että me halutaan laulaa ja se oli hirveän hieno asia silloin, että kun mentiin sinne, niin sitten yksi vasemmistolaiskansanedustaja sanoi, että minäkin haluaisin tulla tuohon Konnakuoroon, niin me saa arvoisa kansanedustaja. Siivosyntiset ei pääse, mutta en viittinyt sanoa, kun menin sitä autoa pyytää, että isot konnat pankaa suurien konnien kuoron laulamaan. Niin. Tosissaan, mutta Herra, ja me saatiin se auto. Me saatiin sitten auto ja kuule 20 vuotta kierrettiin Suomeen ja Tukholmaan ja eri maihin. Mutta pojathan ei päässyt sitten Australiaan mukaan, koska niille ei ollut vielä kaikki linnajutut selvitetty, mutta ne oli jo linnassa istunut, mutta pääsivät linnasta sitten pois. Mutta ei pystyneet vielä matkustamaan, kun ei ollut passia. Mutta monet heistä on tänä päivänä perheen isiä ja äitejä. Ja sitten kyllä se oli joku 20-paikkainen miesten hoitokoti ja 10-paikkainen naisten hoitokoti, niin siellä ei aina evankelistan päätä taputeltu. Ja se oli hyvä koulu. Kasvatettiin siellä joka päivä siellä hoitokodin alueella, kun asuttiin, niin siellä aina piti näyttää, että mä rakastan heitä ja rakastaa Herran rakkaudella. Ja meidän pojille tuli sitten, kun mulla on 2 poikaa ja 4 lastenlasta, niin pojat sanoivat, että he ajattelivat, että kun isä ja äiti on ollut tällaisessa narkkarityössä, niin he ei halua kyllä tulla miksikään juopoksi eikä narkkariksi. Että he näki, että miten niillä oli vaikeaa niillä kavereilla ja höpöttelivät kaiken näköistä, koska oli rikkinäisiä ihmisiä. Ja poikki ei tarvinnut koskaan nähdä sitä mun elämää, että mitä on narkkarin elämä. Mä olin jo tullut uskoon, kun ne syntyvät. Ja nyt on jo lastenlapsiakin uskossa. Vanhin on ihan päässyt yliopistoon opiskelemaan tuonne Jyväskylään. Roosa rukoili, Maria-Liisakin tuntee, niin sinne pääsi lähelle aika mummia sitten. Voi käydä katsomassa. Mutta puhun tänä päivänä tästä pelastumisesta. Ilosanoma. Evankeliumi on vielä tänä päivänä ilosanoma. Ilosanoma siitä, että Jeesus Kristus elää. Ja hän elää suurella E-kirjaimella. Ja mikä tässä pelastuminen, mistä siinä on kysymys? Mä haluan tuoda ilosanoman, mitä on pelastus, mitä se tarkoittaa. Ja mikä oli Jumalan osuus tässä pelastuksessa. Johannes 3:16 sanotaan, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainukaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä on iankaikkinen elämä. Siis on tarjolla elämä suurella E-kirjaimella. Jeesus Kristus kantoi meidän syntimme,
kantoi meidän tuskamme, kantoi meidän sairautemme. Jos tulit tänä iltana tähän tilaisuuteen, ilosanoma-iltaa, tulit sellaisella mielellä, että sinulla on itku sydämessä, haluan sanoa, Jeesus itkee itkuja meidän kanssamme ja hän myöskin iloitsee meidän kanssamme. Hän ei koskaan meitä hylkää, hän ei koskaan meitä petä, hän ei koskaan meitä jätä. Hänellä on anteeksi antavaa rakkautta meitä jokaista kohtaan. Sitten mikä on se Jeesuksen osuus tässä pelastuksessa? Roomalaiskirjeessä 5 ja 8 sanotaan, sillä Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Ja mä oon aina ihaillut sitä, kun lukee, miten Jeesus eli. Mehän Raamatusta saamme lukea. Ja Uudesta testamentista olen näitä Gideonin uusia testamenttia saanut täällä Savossakin ja Kuopiossa jakaa, koska vedän tuolla Elim-seurakunnassa ihan vapaaehtoisesti, koska Saalemista on jo eläkkeellä, mutta kierrän myöskin puhumassa ympäri ja teen myöskin sellaista One Way TV-ohjelmia jatkuvasti tuolla Helsingissä studiossa, että Herra on avannut näitä kanavia. Ja nyt sitten perustin tuossa pari vuotta sitten Elim-seurakuntaa kohtaamispaikan, ja meillä on siellä tullut monia uskoa. Ensimmäinen oli sellainen tyttö, minulla on täällä kuvakin hänestä, niin hän on pelastui, oli alkoholisti, pahasti alkoholisti, ja hän tuli sinne kohtaamispaikkaan, kadulta haettiin. Kalamieshän menee kalaa sinne, missä on kaloja. Joo, vaikka mäkin parlamentissa olin töissä, sielläkin 10 vuotta olin Maria-Liisa avustajana, mutta en minä mihinkään puolueeseen kuulunut, me on Nasaretin lahkolainen. Julistettiin evankeliumia siellä, että se on tärkeää, että kaikkien vesien varteen viedään. Ja Eve tuli sinne kokoukseen ja nyt siellä on monia tullut ja monta luopioa on tullut. Torilla pidetty lettukestäjiä ja kaikkia, niin siellä on moni luopio päässyt tullut takaisin. 30 vuotta on voinut olla seurakunnasta pois, 20 vuotta on ollut seurakunnasta pois. Ja me yhden eläkkeellä olevan opettajan Pirkon kanssa, jonka Maria-Liisa muuten voitti Herralle tämän Pirkon, että kampaamossa taisi olla rukoilla. Pirkko vaan kertoi, että Maria-Liisa kampaamossa rukoili hänen puolestaan ja hän antoi elämänsä Jeesukselle ja nyt Pirkon kanssa evankelioidaan tuolla torilla aina. Ja eihän se kannata kalamiehen mennä sellaiseen, missä ei ole kaloja. Ja sitten, mikä siinä ihmisen osuus on tässä pelastuksessa? Johannes 6:37. Kaikki, minkä Isä antaa minulle, tulee minun tyköni. Ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä pois. Siis hän ei heitä meitä pois, jos me annamme. Te tiedätte, jotka olette ollut jo pitkään uskossa. Monia kymmeniä vuosia, 20 vuotta tai muuta. Ja enemmänkin, 40kin voi olla. Minäkin olen jo 38 vuotta saarnannut, mutta nuorena ensin hyvin syvästi synnissä, eikä ole vielä kaavoja tullut, niin kuin kaavot kuuluu vaatturille, että se on Herra rakastaa meitä sellaisina kuin me ollaan. Että niin kuin Konnakuuron pojatkin ja nämäkin veljet, kun lauloivat tästä, niin ei Herra katso meidän menneisyyttä, vaan hän katsoo tulevaisuutta. Hän haluaa, että kun ihminen tekee parannuksen, on hän tehnyt sitten mitä tahansa syntiä, ja kun hän tunnustaa syntinsä, saa synnit anteeksi. Sitten ihmisen osuus tässä pelastuksessa on Johannes 6:37. Kaikki, minkä Isä antaa minulle, tulee minun tyköni, ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä pois. Siis tämän taisin sanoa. Mutta sitten Jumalan rakkaus ihmistä kohtaan, ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä 4 ja 10. Siinä on rakkaus, ei siinä, että me rakastimme Jumalaa, vaan siinä, että hän rakasti meitä, lähetti poikansa meidän syntiemme sovitukseksi. Siis Jumala rakasti ensin meitä. Hän antoi Jeesuksen. Ja Jeesus ei koskaan ollut täällä maan päällä tehnyt mitään syntiä.
Hän meni viattomana uhrikaritsana Golgatan keskimmäiselle ristille. Hän sanoi, se on täytetty, antoi henkensä meidän edestämme. Hän viattomana uhrikaritsana meni, ja opetuslapset olivat kulkeneet hänen mukanansa, olivat siellä ja näkivät kaikki ihmetteot. Muistamme, että Pietari kielsi hänet, kukko lauloi, ja Pietari kielsi, vaikka oli nämä ihmetteot ja sairaiden parantumiset kaikki näin. Ja joku oli epäilevä Tuomas, ja Juudas, vaikka oli kulkenut Jeesuksen mukana, niin hän petti Jeesuksen ja hän kavalsi hänet. Että se on tärkeää, että meistä tulee opetuslapsia, eikä vaan käännynnäisiä, vaan että todellisia opetuslapsia, että me tehdään parannus elämässä. Sitten pelastuksen tarve, Roomalaiskirje 3:10. Ei ole ketään vanhurskasta, siis Jumalalle kelpaavaa, ei ainoakaan, ei ketään ymmärtäväistä, ei ketään, joka etsi Jumalaa. Kaikki ovat poikeneet pois, kaikki tyynni kelvottomiksi käyneet. Ei ole ketään, joka tekee sitä, mikä hyvä on, ei yhden. Sitten minusta ihana, kun Efesolaiskirjeessä 2:8 sanotaan, armosta te olette pelastunut, uskon kautta, ettei itsenne kautta. Se on Jumalan lahja. Siis jokainen pelastuu armosta. Ei meidän tekojen kautta. Minunkin täytyy tehdä syntisestä elämästä, kun mä ajattelin vielä, että silloin kun mä oon kasvanut hyvin korkeakirkollisessa kodissa, ja meidän mummo aina lauloi, kun mä oon Imatralla syntynyt, mutta Helsingissä kasvanut ja paljon opiskellutkin Helsingissä, mutta Karjala tyttöjä, niin mummo on sitten, kun se kehräsi aina, mummo aina kehräsi silloin, kun mä olin pikkunen, niin sitten se tuu niitä lankoja pitelemään ja sitten se veti niitä Sionin virsiin. Ja arvaa, että 5-6-vuotiaalla tuntui aika ikävältä aina kuin virret. Niin mä sanoin, että virsistä 5 veisaan. Mummo oli uskovainen ja sanoi, että Ritu, sinun elämässä tulee joskus vaikeita päiviä, mutta sinusta tulee Herran pappi. Mä sanoin, että sä oot vähän hörähtänyt, että mitä sä höriset. Mutta se oli mummu. Sitten kun mummu kuoli, niin minä sain pitää siellä muistotilaisuuden. Ja sitten pappikin oli siellä, mutta ne sanoi, että miten tuo Ritu puhuu paremmin kuin papit. Herra arvosta, kun pappi ei ollut itse vielä uskossa. Sitten minä sain antaa hänelle minun ensimmäisen kirjan, että lue, täällä kerrotaan, miten on pelastunut. Ja me saadaan olla Herran omia, armosta pelastuneita. Ollaan me sitten kunnon kansalaisia tai renttuja. Jeesus kysyy meiltä, ollaanko me taivaan kansalaisia. Ollaanko me matkalla taivaan kotiin. Se on kaikkein tärkeintä. Ja meillä on silloin pelastusvarmuus täällä sydämessä. Me tiedetään, että kun ihminen kun tulee uskoon, niin me tiedetään se. Mäkin olen niiden gangstereiden parissa tehnyt työtä, niin meillä tuli eräskin sellainen pulimummo sinne hoitoon, Aune, joka huoltovirastosta lähetettiin ja Helsingin Sanomat ja televisio haastattelikin meitä Aunen kanssa sinne naisten hoitokotiin. Sanoi, että voitko ottaa tämän, se on kaikki hoitolaitokset käynyt ja silloin kun tarvitsi rauhoitusta sai rauhoituspillerin, silloin kun tarvitsi unta sai uninapin, kun tarvitsi piristystä sai piristysnapin. Ja nyt hän haluaa tulla sinne teidän hoitokotiin Helsingin lähistölle, Siuntion. Ja sitten Aune tuli ja sukat makkaralla ja vinettopullon mukana ja tietysti pullo kaadettiin heti pois, koska toisetkin oli hoidossa ja halusi päästä. Hän ei ollut vielä uskossa ja saunaa ja annettiin puhtaat vaatteet. Ja sitten Aune kävi aina aamu- ja iltahartaudessa, koska se oli kristillinen hoitokoti. Niin yhtenä päivänä hän sanoi sitten, kun aamuhartautta pidi, niin sanoi, että nyt minä haluan pelastua. Nämä tytöt, jotka oli tullut uskoon huumeista, vapautunut ja viinasta, niin he näki heidän elämästä, että niille ei enää nortti palannut, eikä enää alkonpullot ollut. Alkonpullossa muuten lukee vaan alko ei koskaan loppua. Pullolta putoaa pohja pois, kun lopettaa dokaamisen. Mutta
Aune pelastui ja tiedätkö mitä? Aune on tänä päivänäkin elävässä uskossa. Ja sitten mä sanoin, että Aune, haluatko sinäkin lähteä sinne eduskuntaan laulamaan? Niin hän sanoi, että eihän minä voi lähteä, kun minulla on hampaita. Mä sanoin, no kun kadulla on elämä, jos ei kasvot miellytä, niin se on hampaat sisään ja silmät mustaksi. No, Aunellakin oli hampaat mennyt, eikä ollut tekareita saanut vielä. Niin sitten Aune sanoi, että no minä lähden. Ja se meni, mä sanoin, että kirpputorilta hei puhtaat vaatteet sieltä, kun meillä oli oma kirpputori. Niin kuule, se laittoi kun riemukirjavat, keltaiset sukkahousut ja ihan tulipunaiset vaatteet. Niin mä sanoin, nyt ei lähetä kyllä eduskuntaa ihan kuin pääsiäismuna. Että vaihdetaan vaatteet. Ja sitten Rotarin rouvat oli meille lahjoittanut vaatteita. Tuon pormestari Ilaskiven rouvan mun ensimmäisessä kirjassa kerrotaan. Kun se oli kolmannessa kirjassa, kerrottiin. Niin tämä antoi vaatteet ja Aunella oli hieno puku, siinä luki City Mode, se oli vaatturilla tehty. Ja niin mentiin laulamaan Usko Jeesukseen jo enemmän kuin mielipiteet maan. Ja Herra on Aunen pelastanut. Ja tiedättekö mitä? Useammalla kaverilla oli sitten ne hampaat pois. Niin meille tuli kristityt hammaslääkärit. Niitä tuli 35, pussilastillinen tutustuma meni. Minä laitoin hampaattomat jätkät ja hampaattomat naiset sitten eturiviin laulamaan. Kovasti vaan laulatte, kun ei ole hampaita. Ennen kuin mentiin Suomen televisio 3 laulamaan ja 1, niin kaikki sai tekarit, niin Aunekin. Ne sai ilmaisiksi. Kato, heitä säälitti, kun niillä ei ollut hampaita. Eikä niillä olisi ollut varaa ostaakaan. Niin, että kato, Jumalan rakkaus on, että hampaattomat vaan eturiviin. Mutta Jumalahan se katsoo meidän sydämemme. Siis päihdetyössä tarvitaan huumoria ja aamuria. Että se on tärkeää, että jaksaa tehdä. Te tiedätte Kannillakaan, niillä on, ne monet on hyvin herkkiä. Herkät sortuu elotielle. Niin kun me oltiin Piitsillä puhumassa siellä Kamperassa, ja sitten Kamperassa ei oltu silloin, vaan siellä tuolla, mikä se oli se, missä ne asuvat, hei, otas nyt, se oli se Gold Coast, siellä oli sellainen Piitsit, rannat, niin tiedättekö minkälainen seurakunta oli, sellainen englanninkielinen seurakunta oli. Joka päivä pidettiin siellä rannalla tilaisuuksia, koska se oli joulun aikaa ja silloin siellä on kesä Australiassa. Ja siellä oli 40 astetta lämmintä ja Suomessa oli 40 astetta pakkasta. Silloin sattui olemaan, kun oli ensimmäisen kerran. Ja siellä Australian televisiossa tuli englannin kielellä, että Suomessa on 40 astetta pakkasta ja täällä oli 40 astetta. Ja ajatelkaa, siellä oli sitten syntynyt seurakunta, valtavasti siellä Piitsillä rannoilla pelastui ihmisiä, niin ajatelkaa, vanhemmistokin sähkökitaralla soitti. Ne vanhemmistoveljetkin oli, kun 6000 oli tullut 4 vuoden sisällä uskoa ihmisiä. Joka päivä ja aina meni vanhemmistoveljetkin sinne kuule laulamaan ja samoin muut. Jokaisellahan täytyy olla oma tehtävänsä tietysti, mutta heko sieltä pelastui ja seurakunta perustettiin. Eikö ole mahtava asia? Evankeliumissa on Jumalan muuttava voima. Sitten pelastuksen aakkoset, myönnä olevasi syntinen, tunnusta syntisi. Ja sitten 1. Johannes 1:7-9, jos me valkeudessa vaellamme, niin kuin hän on valkeudessa vaeltanut, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen Kristuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, niin me eksytämme itsemme, totuus ei ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille meidän syntimme anteeksi.
Ja nykyisin sanotaan, kun minäkin olen koulutyössä ja muuten avautui nyt Kuopion kaupungilta, Maria-Liisa sai ja mennään Kuopion kouluihin vierailulle. Ne rehtorit tuli minulta torilla, kun silloin kun meillä oli iso toritapahtuma, enemmän oli väkeä siinä, kun Kuopio tanssii soi tapahtumassa. Silloin oli Niina Ostrom laulamassa ja sitten rehtorit tuli ja sanoi, että huumeet on valtavasti lisääntynyt lastenkin parissa ihan täällä Savossa. Ja nyt avautui koulut. Eikö ole ihmeellistä? Ja vielä kaupunki maksaa minun matkat. Kato, eihän miekään voi eläkeläinen ihan omillani mennä, mutta onneksi tuo Tykkyläinen oli 15 vuotta, ei se enää politiikassa ole, mutta 15 vuotta oli valtuuston puheenjohtaja, niin se nappasi sitten sieltä, että koulu aina ilmoittaa, että Ritu on käynyt tämän ja tämän matkan, sitten saa matkakorvauksen. No, miekin veroja maksanut ja miekin ollut edellä, vaikka me on huijarikin ollut, mutta Herra avannut. Ja narkomaanin hoito vuodessa maksaa 130 000 verorahoilla. 130 000! Niin. Ja moni kaveri pääsi, entisiä konnia. Ne ei ole enää konnia, vaan ja kun me mentiin yhteen seurakuntaan, niin yksi täti sanoi, että mitä varten sä oot laittanut näille pojille, uskovaisille pojille, niin rumaan nimen kuin Konna Kuoro. Niin mies sanoi, että tulee sinä laulamaan, niin laitetaan pyhimykset ja veijarit. Mutta hän ei suuttunut kuin rakkaudella, jos sanoo rakkaudella päin näkyy. Ja mä muistan, kun Mannisen Veikko vei minut kentälle, että vanhempi sukupolvi, tiedätte, Saalem-seurakunnan johtaja, niin hän vei minut ja hurstipojat sitten tuonne evankelioon ihan ympäri Suomea. Ja Veikko sanoi, että Jumala ei muuta kenenkään persoonallisuutta, että jokainen saa olla oma itsensä, että me ollaan erilaisia ihmisiä, että saa olla oma itsensä, mutta kun tekee vaan parannuksen elämässä. Ja vauhti oli, kuulkaa. Ja sitten kun mentiin yhteenkin paikkaan laulamaan, niin sitten Veikko sanoi, että no laulakaahan työ nyt, että hänellä on ääni käheä, mutta hän sai haitarilla säestää. Ja siellä laulussa yhdessä baarissa. Käytiin kaikissa ympäri Suomea baareissa ja opittiin valtavasti. Muuten se on hyvä, että evankelista tai työntekijä lähtee vanhemman mukana. Me oltiin ihan yli 3 vuotta Veikon mukana ja siinä oppi, millä tavalla me käytiin. Kun hän oli muuten ensimmäinen koulutyöntekijä koko helluntai-herätyksessä ja me saatiin olla mukana. No sitten minä jouduin kerran laulamaan yksin. No toisethan laulaa alttoa ja Ritu lauloi velttoa. Ja siellä oli kokous. Siis kyllä mäkin laulaa osaan, mutta en mä niin hyvä kuin nämä kaverit. Mutta sitten lauloin, niin sitten mä sanoin, että eikö me mennä tuonne Aikamedian Prisman studioon. Niin Veikko sanoi, että joo, ja sinun levyä myyvää kuuroille. Niin hyvä laulaja. Sillä oli hyvä huumori. Mutta kukaan ei suuttunut. Mutta mikä on se herätyksen avain? Herätyksen avain on esirukous. Monet ensimmäisen vuosisadan jälkeisistä seurakunnan johtajista ovat olleet taitavia, hellittämättömiä esirukoilijoita. Jumala käytti John Wesleytä kipinöimään ensimmäisen suuren herätyksen, joka muutti Yhdysvaltojen hengellisiä kasvoja. Palaava sieluinen evankelista tunnisti selvästi rukouksen voiman. Etenkin, mitä tuli herätykseen. Hän julisti, anna minulle 100 saarnaajaa, jotka eivät pelkää muuta kuin syntiä, eivätkä kaipaa muuta kuin Jumalaa. Enkä välitä rahtuakaan siitä, ovatko he pappaja vai maallikkoja, koska he ravisuttavat helvetin portteja ja perustavat taivaan. Ja mä oon nähnyt tässä palvelutehtävässä, missä on paljon rukousta, siellä on paljon siunausta. Missä on vähän rukousta, siellä on vähän siunausta. Missä ei ole yhtään rukousta, siellä ei ole yhtään siunausta. Minä olen Pohjanmaalla ollut nuorena evankelistana, lähetysnuorten kanssa oltiin
Niin kuule me rukoiltiin, se oli metodistiseurakunta siellä Kokkolassa. Siellä tuli mersuherätys ja katuherätys ja meidät kutsuttiin sinne evankelioimaan. Meillä ei ollut taitoa evankelistoilla, me oltiin nuoria, mutta minut oli jo Saalemissa siunattu evankelistaksi. Taito ei ollut, into oli hirveä. Ja mentiin sinne kuule ja 2 vuotta siellä kuule rukoilivat mummot ja papat rukouskokouksessa hellittämättömästi, Herra anna herätys. 2 vuotta jonakin 2 kertaa viikossa. Anna herätys. Kiitos Herra, että sinä ilmestyt tässä. Ja sinne mentiin sitten evankelioimaan. Ajatelkaa, me käytiin siellä kaduilla ja asemalla ja joka paikassa Pohjanmaan kaupungissa. Ja vietiin niitä kutsuja, lentolehtisiä. Kerrottiin Jeesuksesta ja sille tuli ensimmäisellä iltana 30 nuorta pelastui. 30! Se on ollut lehdissäkin silloin, niissä sanomissa. Ja seuraavana päivänä täyttyy osa Pyhällä Hengellä ja tulella. Ja seuraavana päivänä jo osa niistä profeetoi. Ja ihan raittiisti. Tätäkin tekee Jumala. Ja Jumala on kaikki valtios, kaikki tietävä, kaikkialla läsnä oleva. Henki on se, joka eläväksi tekee vielä tänäkin päivänä. Henki on se, joka eläväksi tekee. Ja sitten rukous on hyvin tärkeää. Ja muistetaan se, että vielä Jeesus kantoi ristille myös meidän häpeämme, syntimme ja sairautemme. Kaikki saavat tulla. Mekin saamme rukouksessa tulla Jeesuksen luokse sellaisina kuin olemme, ilman taakkoja tai taakkoinemme. Olkoon syntimme millaisia tahansa, tai häpeän verhomme kuinka paksu tahansa. Jeesus ottaa kaikki meidät vastaan. Hän ei heitä luotaan ketään, joka hänen tykönsä tulee. Eräs lauluntekijä sanoo, kaikki saavat tulla armoa omistamaan. Mitä syntiä ollut on sulla, ne anteeksi kaikki annetaan. Kaikki annetaan anteeksi. Ja nykyisinhän ei saisi siis enää puhuakaan synnistä. Ei saisi synnistä puhua. Mutta kun on syntiset pelastunut ja me ollaan saatu armo, me jotka ollaan syvällä synnissä eletty, niin me tiedetään, mistä me on pelastuttu. Ja niin kuin eräs pikkupoika huusi kerran, Jumala, ole niin hyvä ja tuo minulle iso laatikko syntymäpäivän suklaata. Pojan äiti vastasi, ei tarvitse huutaa kulta, ei Jumala ole kuuro. Ei niin, mutta vaari on ja hän on toisessa huoneessa. Kun rukoilemme, emme puhu toisille ja itsellemme, vaan Jumalalle. Niin hän sanoi, että vaari kuuli ja tietysti sai sitten sen suklaan. Mutta kuka haluaa oikein kohdata tänä päivänä Herran oikealla tavalla ja uskovaisetkin tarvitsee. Tiedättekö mitä me tarvitaan? Julistajat, mitä tarvitsee ja kaikki kristityt tarvitsee uutta hengen kosketusta. Jumala ja tuli kulkevat yhdessä. Palava pensas veti Moosesta, palava seurakunta vetää hukkuvia. Herra haluaa sellaisesta alennustilasta meidät nostaa. Käännä katse Jeesukseen, suuntaa mieli Kristukseen. Älä katso oikealle, äläkä vasemmalle. Katso vaan taivaallista tulta. Katso Herraa. Jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Me tarvitsemme tänä päivänä kristikansana, me tarvitsemme uutta alttarihiilen kosketusta. Me tarvitsemme Jumalan pyhyyttä. Ei auta se, että jos on 50 vuotta sitten täytetty Pyhällä Hengellä, 10 vuotta sitten, vaan tänä päivänä me tarvitsemme tätä tulta, tarvitsemme johdatusta. Herra, herätä meidät kristitys kaikissa seurakunnissa. Sinä näet, miten kärsii. Äidit rukoilee, tuolla kärsitään. Eri puolilla maailmaa, lapset Syyriassa ja joka puolella, yli 200 000 ihmistä ei saa puhdasta vettä.
Minä ainakin rukoilen, jopa yölläkin joudun rukoilemaan. Minua ei se naurata. Meillä on vielä hyvin. Mutta Herra, sinä näet, että tuskaa ja ahdistusta on. Ja monta kertaa kristityt on unessa vielä tänä päivänä. Nyt on työn aika. Nyt on todella työn aika, että me voisimme tehdä työtä. Kohta tulee yö, eikä kukaan tee enää mitään työtä. Kiitos Herra, että sinä todella kosketat meitä. Kenen puolesta saamme tänä päivänä rukoilla? Joo, Herra. Herra, kosketa meitä, kosketa meitä. Herra, anna taivaallista tulta. Anna siihen ilmestys sinä, Herra. Sinä olet voittaja. Anna meidän syntimme anteeksi. Herra, vapauta meidät synninkahleista ja siteistä. Herra, auta kristikansaa. Auta meidän hallitusväkeä. Auta meidän presidenttiä. Auta meidän päättäjiä. Herra, sinä näet, että tämä kansa tarvitsee ja nämä muukalaisetkin, jotka täällä maassa ovat. Herra, heidät on tuotu, että heille voidaan kertoa evankeliumia. Kiitos Herra, että sinä ohjaat kristittyjä. Meilläkin Saalem-seurakunnassa on valtavasti tullut uskoa ihan oikealla tavalla Helsingissä näitä monia. Neistä on ihan pastoreina tänä päivänä, vaikka niitä vainotaan. Mutta Jeesus rakastaa ihmisiä, tämänkin paikkakunnan ihmisiä. Kiitos Herra, että me saamme olla sinun pyhien kasvoisi edessä. Kosketa näitä rakkaita ystäviä. Marja-Liisa, tuu sinäkin vielä rukoilemaan tässä näiden. Monet nostivat käteensä. Että Herra, ja sitten pannaan vielä alttari tänne, että veljet laulaa ja että rukoillaan sairauden puolesta ja pyhän hengen kastetta ja muuta. Herra haluaa koskettaa ihmisiä. Me ei anneta niitä lahjoja, vaan Jumala antaa lahjoja. Kiitos Herra. Sä näit nämä kädet, Herra. Ja sinä näit todellisesti taivaasta. Kiitos Herra, että kosketa sydämen alueita tällä hetkellä. Kiitos Herra, että siellä on sydämen vaivoja. Kiitos Herra, että kosketa ja parata tänään nuo sydänvaivoja. Herra, sä näet noita syöpäsairauksia, elävä vapahtaja. Ja kiitos Herra, että ota pois nämä syöpäsairaudet, rakas Jumala. Sinä voit sen tehdä. Hetkessä laskea sinun voimasi, parantavan voimasi suoraan taivaasta. Kiitos Herra. Herra, sä näet ne perheet, jotka ovat hajantuneet. Elävä vapahtaja, kokoa nämä perheet sinä voit koskettaa ja antaa rakkauden, uuden rakkauden, rakas Jumala. Armahda ja auta. Pyhä Jumala näissä asioissa. Kiitos Herra, tänne on kokoontunut tällä hetkellä sellaisia ihmisiä, jotka todella haluaa palvella sinua ja huutavat hädässään. Ja Herra, me erikoisesti huudetaan vielä tämän kansan puolesta. Herra, sä oot vapauttanut tämän Suomen itsenäiseksi. Herra, me pyydetään, että säilytään rajat. Anna olla tuli enkelit rajoilla. Äläkä päästä vihollisten valtaa enää ikinä tänne maahan. Kiitos Jeesus, että säilytä itsenäisyys, rakas Jumala. Kaikki valtias Jeesus, anna meille sellainen sydän jokaiselle, joka on sinun tahdon mukainen, että me rakastamme vihollisia, toinen toisia, rakkaudessa on elämän muuttava voima. Jeesuksen seisoo ristin muotoinen puu. Siinä vain on Jumala läsnä, kaikki polvet maahan notkistuu. On yksi nimi ylitse muiden, yksi nimi muuttumaton. Yksi nimi ylitse muiden, vain yksi nimi toivomme on. Tuo nimi, josta laulan, on Jeesus, nimi kaunein alla auringon. Nyt kaikkialla Herran henki liikkuu.